perkele! Ei saatana! Voi vittujen kevää!
Painu helvetti. Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytän sinne? Tervetuloa Ei kun sinäkö se vaan olitkin. Saatana. Ai, vittu saatana. Ai, vittu saatana. Voit siihen auttaa minua, kun emme tämmöisenä voi mennä kotiin. Tarvii päästä johonkin nukkumaan. Voi vittu. Jumalauta! No mitä helvettiä? Voi saatana! Mitä helvettiä? Ei saatana! Saatana! Voi vittujen vittu! Voi vittu!
vittujen kevät. Perkele! Ei hitto, hyviä löytöjä. Mä en tajunnut, että tuo meidän mettissä on tällaisia koslia. Joo, kyllä mä sulle maksan näistä ihan hyvin. Perkele! Mene säkin kotiin. Ei saatana.
Oi saatana! Oot sä melkoinen seppä, jos sä tästä jotain naimista saa. Ei tästä tuu mitään. Ei tästä tuu Jumala poikasi eikä mun ei. Ei se voi näin mennä. Ei mikään katsastus pääty näin onnellisesti.